Tervehys. Oon Matias Muhola. Asutaan täällä Raahessa 7 lapsen ja vaimon kanssa. Oon uskonnon opettaja ja pappi. Tässä lyhyessä videossa kerron, minkälaisen kirkkoherran Tyrnävän seurakunta minusta saisi. Peruspapin työ on tosi tuttua ja mukavaa, mutta mua kiinnostaa kuitenkin erityisesti johtaminen. Johtamisesta on kirjoitettu läjäpäin kirjoja, mutta mulle yksi tärkeimpiä juttuja on henkilöstöjohtaminen. Se, että työntekijöille luodaan hyvät mahdollisuudet onnistua omassa työssä, ja jos ongelmia tulee, niihin puututaan. Johtajana mulle tärkeää on säilyttää toimivat jutut ja tarttua asioihin, jotka ei toimi. Soitin talvella eri työalojen työntekijöille, ja kaikkien viesti oli sama. Kaivataan perustyöhön keskittymistä, tilaa ja tukea omalle työlle. Luottamuksen rakentaminen on johtamisen eka steppi. Haluan aidosti kuulla ja kuunnella, mutta myös viedä hommia eteenpäin. On kaikkien pappi. Se tarkoittaa sitä, että arvostan jokaista työntekijää ja seurakuntalaista. Haluan kulkea teidän rinnalla. Oltiinpa asioista samaa tai eri mieltä. Samalla mun mielestä papin tulee puhua niin kuin uskoo. Voisi tiivistää, että on johtamisen eri ulottuvuuksissa moderni, mutta uskossa perinteinen. Heinäkuun lopulla julkaistaan hartausvideot meidän ehokkaiden pitäminä. Siellä lisää siitä, miten mä uskon. Hyvä johtaja myös pitää huolta itsestään ja perheestään. Mulle uinti ja pyöräily on mukavia ja palauttavia harrastuksia. Työ ei voi olla koko elämä, vaan aikaa pitää jäädä myös perheelle. Olisi mahtava päästä rakentamaan elävää, tyrnävää seurakuntaa yhdessä teidän työntekijöiden, luottamushenkilöiden ja seurakuntalaisten kanssa. Seurakuntaa, joka toimii aktiivisena yhteistyökumppanina Tyrnävän eri toimijoiden kanssa. Seurakuntaa, jonka kirkoissa kuuluu lasten äänet ja jonka nuoret kokee luontevaksi paikaksi kokoontua. Seurakuntaa, joka tukee niitä, jotka sitä tarvii ja kokoaa eri elämäntilanteissa olevat yhteen Jumalan sanan ja sakramenttien ääreen. Aurinkoista ja Jumalan siunaamaa kesää sinulle ja läheisillesi. Toivottavasti nähdään siellä Tyrnävällä.